Niin, meidän alkutarina, sehän on nimessä ja logossakin näkyy ja tosiaan niin kuin Pekan kanssa tutustuttiin yhteisen duunipaikan merkeissä ja sitten aika nopeasti siinä tutustuttiin, ystävystyttiin ja huomattiin, että meillä on yhteinen mielenkiinnon kohde näihin oluisiin ja siitä ruvettiin pikkuhiljaa ensiksi maistelemaan ja meillä oli näitä hyviä perjantai-palavereita, joka toinen viikko minä toin toimistolle kaljat ja joka toinen viikko Pekka toi toimistolle kaljat ja siitähän näiden kaljojen rohkaistumana niin ajateltiin, että eihän sen tekeminen voi niin vaikeaa olla ja sitten ruvettiin tekemään ja sitten kun tehtiin vähän paljon, niin ei jaksettu itse juua kaikkea ja annettiin kavereille ja sitten lähetettiin blokkareille ja saatiin hyvää palautetta ja yksi asia johti toiseen ja sitten on oltu kertalaispanimo-yrittäjiä aika pitkään. No se oma harrastusvalmistus alkoi mun omakotitalon kodinhoitohuoneessa ja takapihalla ja siellä pidettiin sitten niin kuin ensimmäiset koekeitot ja välineistö oli hyvin alkeellista alkuun ja sitten vähän kehityttiin ja ehkä taitojen puolesta ja ostettiin vähän parempaa välineistöä, mutta ei nyt mitään huippuluokkaa edelleenkään, mutta semmoista, millä pystyy niin kuin hyviä oluita tekemään, että siitä se kaikki lähti ja innokkaita kokeiluita, onnistumisia, myös epäonnistumisia ja sieltä sitä reseptipankkia rupesi pikkuhiljaa kerättyä. Joo, ja tämä nimen tarinahan liittyy myöskin siihen niin kuin mun ja Pekan kohtauspaikkaan, eli siihen alkuperäiseen yhteiseen duunipaikkaan, että meillä oli tämmöinen kansainvälinen sidosryhmätapahtuma, jossa sitten meidän markkinoinnin vetäjä esitteli koko omaa henkilökunnan ja mä olin siinä vaiheessa tuore lisäys firmassa ja mut esiteltiin sitten näille KV-vieraille, että well, Eetu, he's just a hang around, koska tämä meidän markkinoinnin vetäjä unohti mun todellisen position firmassa ja sitten taas Pekka oli ollut useamman vuoden firmassa siihen asti töissä, mutta häntähän ei esitelty ollenkaan, joten siitä tuli nobody. Ja koska se liittyy tähän, että missä on tavattu ja mistä se meidän historia lähtee, niin se tuli sitten Panimon nimeksi, se tuli logo, että siinä ollaan selät vastakkain, hang around ja nobody, ja se on kulkenut matkassa mukana siitä asti. Ja sitten, ehkä sitten se, että sitten alettiin tekemään ja sitten tehtiin se yksi erä ja alkuperäinen ideahan oli, että me tehdään yksi erä kauppoihin. Onpa kiva, että meillä on omaa bissejä saa kaupasta. Yksi kerta riittää. Ja sitten ei riittänyt. Tässä on nyt on 6 vuotta touhuttu ja 150 erää ja homma on vaan niinku kasvanut. Että siinä on tullut semmosia jollain lailla luonnollisia askelia kuitenkin. Ja se on se on kivaa vieläkin. Yhteistyö Panimohan on ollut alusta asti Lohjalla UG Brewery, jonka koko liikeidea perustuu siihen, että tehdään toisille olutta. Viime aikoina, parin viime vuoden aikana tässä tehty tätä jyväskyläläisten muusikoiden ja taiteilijoiden kanssa yhteistyötä sitten, eli etikettitaidetta löytyy Tommin seteliltä ja Jaakko 44 esimerkiksi. Ja sitten tuolla musiikkipuolella sitten tehty myös siihen Joni veljen kanssa varjopuoliolut ja sitten meillä oli tämä urbaanilegenda, toistuvat yllätykset, Tohtori Ketto ja JKL Funk Days oli räppioluen yhteistyökumppaneita. Ja yhteistyökumppaneitahan on niinku myös muulla saralla kuin taiteen tai musiikin, että onhan meillä niinku paikalliset baarit ja kaupat ollut ehdottomasti niinku alusta asti mukana ja kiitosta voi lähettää tosi monellekin paikalle, mutta esimerkiksi erityiskiitoksia Vihreän haltijattaren Sampolle alusta asti mukana. Tosi siistiä tekemistä, on yhdessä pidetty tastingia ja muuta. Samoin on Kankaan saunan kanssa tehty ja paikallisen teerenpelin sinne Allulle terkkuja ja kaikkea niin kuin tosi hienoja tyyppejä oikeastaan niin kuin kautta koko sen, onko se skene hyvä sana, mutta en tiedä. Mutta joka tapauksessa mahtavia kohtaamisia, mahtavia yhteisiä juttuja. Kaikki jyväskyläläiset paikalliset panimot, Äksät, Aallot, kaikki kenen kanssa on tehty yhteistyötä, niin hauskaa on ollut ja mahtavia niin kuin tapaamisia, ystävyyksiä ja tämmöisiä. Yhteisöllisyys.
Ihan ehdottomasti, että kyllä se niin kuin ehdottomasti yhteisöllisyyden on huomannut sitä ensimmäistä Olutsatama-festarista asti silloin 2018, missä aloitettiin, että eihän me tiedetty noista hanalaitteista mitään ja Terempeli Allu hyppää tiskin taakse vaihtamaan meille kegiä ja Coolheadilta haetaan kegiavainta, millä päästään paineet kiikekeistä pois ja muuta. Et eihän me osattu mitään, mutta aina löytyi apua, kun osasi vaan kysyä, että aivan mahtavaa porukkaa. Siis tämähän on edelleen kivaa. Se on se juttu tässä, että tätä on kivaa tehdä ja nimenomaan on kiva olla itse niin kuin kesällä tapahtumissa myymässä siellä ja näkemässä ja kokemassa, mitä tämä on. Ja kyllähän tämä niinku, en mä tiedä, varsinkin meidän brändi, niin kyllähän se niinku meihin aika vahvasti yksilöityy. Tietyllä lailla vaikea hang around at nobody on nähdä ilman meitä. Tai jos me ei olla siellä myymässä, niin ei se ole sama juttu. Matkan varrella kaikki ne kohtaamiset, kaikki ne ihmiset, kaikki ne naurut ja hauskat ajat ja siis mitä tyhmempi vitsi, sitä varmemmin me se tehdään, että niin kuin jos jostain voi vääntää tyhmä oluen nimeä, niin me se kyllä tehdään ja Tommi piirtää siihen vielä hieno etiketin kylkeen, mutta ei tätä tekisi, jos tämä ei olisi niin siistiä. Ja tämä antaa kaikkien niiden ihmisten ja kohtaamisten ja kaikkien hullujen juttujen myötä tämä antaa niin paljon. Tapahtumathan on ollut meille alusta asti se paikka, missä me itse ollaan esillä ja missä niinku itse päästään juttelemaan asiakkaiden kanssa. Et Olutsatamasta 18 homma lähti ja piti olla se 1 bissen veronen, mutta nyt vetään 6, kohta 7 vuotta ja ei loppua näy. Ja joka kesä on tehty tosi makeita tapahtumia ja yleensä niihin liittyy musiikki, niihin liittyy muut mahtavat seurustelujuomat, hauskat ihmiset, aurinko, naurut. Totta kai tehdään myös muutenkin kuin kesätapahtumaa, että hyvin Jyväskylän keskeisesti toki, että on Lutakon kanssa tehty keikkailtaa ja on tehty firmamaisteluita ja on tehty kaiken näköistä muutakin, mutta totta kai kesäpainotteisesti, mutta ei niin kuin kyllä tapahtumat on ihan erottamaton osa meidän tekemistä ja meidän touhua nimenomaan silleen, että ollaan itse tiskin takana. Meidän strategia tapahtumissa on se, että mä myyn ja Eetu painelee jossain muualla ja hoitaa PR:ää. Itse alun perin se tapahtuma-ideahan oli se, että miten se oli, että mä myyn ja Pekka näyttää hyvältä. Tämä oli se alkuperäinen. Tämä on ollut tosi hauska reissu tähän asti. Kaikkea on tehty. Tulevaisuudessa voidaan tehdä varmaan aika paljon samaa, kenties jotain uuttakin. Yhteistyöthän tuo paljon mahiksia, mutta ehkä niinku jutut on samat vanhat, tuotteet ehkä muuttuu, mutta meininki nyt pysyy samana ja toivottavasti nyt ainakin sitten ehkä asiakkaiden näkökulmasta kehittyykin johonkin suuntaan, mutta mun mielestä me on löydetty aika hyvin se niinku oma itsemme ja kyllä me siitä saadaan itse asiassa palautettakin, että jätkät kyllä painaa aika hyvin ja täytyy kyllä tässä vaiheessa itsekin allekirjoittaa. Aika hyvin kieli keskellä suuntaan. Eli tehdään sama resepti, pikkusen hiomalle ja laitetaan uusi etiketti. Niin. Tässä on mikä tähän tuli kulmakkuun. Mä luulen, että me ollaan Suomen suurin kiertolaispanimo. En mä olisi uskonut sitä 6 vuotta sitten. Et nyt voi sanoa se, että me ollaan Suomen suurin kiertolaispanimo, niin sehän kuulostaa aika siistiltä. Me on tehty sitä, mitä me on tykätty tehdä, eikä ole niinku mietitty sitä, että mitä siitä tulee, vaan se kaikki, mitä siitä on tullut niinku luonnollisesti. Ja se on niinku ollut semmoinen ketju ja sitten jälleen kerran pakko sanoa, että kaikki ne tyypit, mitä on tavannut ja niinku laajentanut tätä omaa perspektiiviä ja omaa semmoista kontaktiverkostoa. On mahtavia tyyppejä, mahtavaa porukkaa. Ensimmäinen tuote, mikä tuli kauppoihin, oli tämä meidän rakas Jenkki-IPA Hollardin Tunken, eli tunkki. Se oli ensimmäinen tuote keväällä 18 ja se oli se erä, mitä meidän piti tehdä, vaan se yksi erä. Ja sitten jaeltiin se kauppoihin
Ja sehän vei mennessään silloin. Ja täytyy sanoa kyllä, että niin vastaanottohan oli siisti, että kauppiaat lähti mukaan, osuuskauppa lähti mukaan. Ihan tuntemattomia 2 jätkää paineli jotenkin kotitekoisten näytepullojen kanssa sinne markettimanagerin huoneeseen ja kyseli, että montako laatikkoa laitetaan. Niin eihän sitä voi olla kuin kiitollinen, että on laitettu niitä laatikoita, koska siitä se lähti. Yksi asia, mistä voisi ehkä vielä vastata siitä, että mistä ollaan ylpeitä mun mielestä, se on aika hieno saavutus. Että molemmat ollaan niin kuin ensikertalaisia yrittäjinä ja me ollaan niin kuin alkupää omalla liikkeellä. Että kaikki kasvu on rahoitettu sillä omalla liiketoiminnalla. Kaikki festarikalustot, hanat, varastokalusteet, kaikki on ostettu sillä liiketoiminnasta tulleella rahalla. Eli sinänsä se on ollut ihan niin kuin terveellä pohjalla ja vaikka intohimo-projekti onkin, niin jos sitä jollain mitataan, niin kyllä mun mielestä toi on ihan hyvä onnistuminen. Me ollaan omilla kasvoilla etiketistä alkaen, logosta alkaen, niin kyllä meidän pitää niin kuin omilla kasvoilla ja nimillä seistä sen koko firman touhun takana, että kaikki mitä tämä yhtiö tekee on minun ja Pekan tekemistä, että ei siinä voi niin kuin omista arvoista tinkiä ja näillä mennään alusta loppuun. Mehän ei ole silleen lähdetty mitenkään suunnitelmallisesti tavoittelemaan sitä positiota, missä me ehkä nyt ollaan, mutta tälleen niin kuin jälkikäteenhän on aina helppo viisaana ja vanhana sanoa, että tehkää näin, kun setä kertoo. Mutta kaikessa ehkä niin kuin menestyksessä, jos nyt niin voi sanoa, niin jos teillä on joku oma juttu, jota te teette intohimoilla, niin sillä on varmaan ainakin suurempi mahdollisuus menestyä kuin sillä, että jotain tekee väkinäisesti. En voi luvata lapset, että menestytte, jos olette intohimoisia, mutta jos olette, niin teillä on mahdollisuus. Lapsukäiset. Kuulkaas, lapsukäiset. Hang Around and Nobodyhan on tässä nykypisteessänsä, niin sehän on tämmöinen kotiolutharrastus, joka lähti Lapasesta. Eli me aloitettiin 8 vuotta sitten tuoreena kavereina, jotka oli vasta tavannut ja löytänyt yhteisen sävelen ja kiinnostuksen bisseihin ja matkan varrella on perustettu firmaa ja ruvettu myymään julkisesti ja rakkaudella ja kaikella niin kuin raadanalla tätä päiväduunia ja perhe-elämien ohessa tehdään ja hauskoja hetkiä vietetään ja bissejä myydään ja baaritiskin takana seistään ja nauretaan ja lauletaan, että siinä on Hang Around and Nobody. Hang Around and Nobody on hölmöjä bissen nimiä, hauskoja ja hienoja etikettejä, paljon hyvää meininkiä, hauskaa tekemistä ja paljon sitä naurua tässä on mukana. Hang Around and Nobody on hyvää oloa. Hienosti sanottu. Voisitko itseäsi kehosi? Hienosti sanottu. Hyvä Pekka. Hyvä Pekka. Joo, eihän tää koko ajan ole ollut mitään aivan helppoakaan tässä, että ehkä niinku, olisiko se ollut tuo vuosi 22 oli aika hankala, eli meillä ehkä, en tiedä mistä syystä, mutta meillä ehkä pääsi tuotevalikoima vähän räjähtämään liian suureksi ja sitten yhtäkkiä tavara ei liikkunutkaan enää ehkä samalla lailla, varsinkaan kun kukaan ei sitä myynyt hirveästi siinä, eli siinä lienee joku syy, mutta siinä oli ehkä se oli semmoinen hetki, että ehkä ainut kerta silloin, että piti vähän aikaa miettiä, että kannattaako tätä niinku jatkaa, että meillä on aika paljon olutta ja ei välttämättä näköpiirissä sitä menekkiä, mutta nyt taas tilanne on täysin eri. Meillä on huippumyyjät tossa ja homma on niinku lähtenyt ihan aivan lapasesta taas hyvällä tavalla. Mutta siis ehkä se on, niinku, onhan tässä ne, niinku täytyy ottaa huomioon, tässä on liiketalouden realiteetit myös mukana. Eli vaikka kuinka tehdään harrastuksena, niin
ei tähän pysty niinku, ei tässä voi hirveästi menettää rahaa kuitenkaan sitten. Niin se on ollut ehkä se hankalin, mitä itselle tulee mieleen ja muistan, että en ole montaa kertaa tämän asian kanssa tai panimotoiminnan takia stressannut tai yöunia menettänyt, mutta muistan, että on ollut niitä, silloin oli niitä hetkiä, että mä mietin, että ei vitsi, meillä on paljon olutta ja mihin tämä nyt työnnetään ja tulee parasta ennen päivät vastaan. Mutta siitäkin selvittiin ja tosiaan viime vuonna historian paras myynti ja tästä vuodesta tulee parempi.